aiheesta, kun Ation on potilas Mehiläisessä Helsingissä tutkittavana. Ja mun isä on mennyt sitä katsomaan ja me asuttiin tuota omaa kotitalousmaalla, Matikosmaalla ja tuota siskon kanssa. Ja me oltiin jostain ala-asteelle, päästy yläasteelle, yläkouluun ja oli 1980-luku silloin. Mä olin taas tommonen lukiossakin jo sitten murrosikänä.
itse pääsin lukioon niin kuin silloin ja kauheasti työtä lukion käyminen. Kaikille se oli lukiotyötä meidän koulukavereille ja he pilkkasivat tätä, mitä mun isä kotona tekee, koska mä näin, kun mä tulin kotiin koulupäivän jälkeen, niin tää oli puhelimessa niin kuin selvän näkijän kanssa. Ja meillä oli lukio koulupoikia ja näitä ja läksyt kaikki kokeet ja tämmöiset opettajat ja kaikki. Siis kun ei sitten onneksi joutunut mukaan, mutta me tehtiin monta matkaa tämmöisen selvän näkijän kotiin Mäntyharjulle. Ja talvella oli tosi pelottavia noita huonoja kenejä, kun isä ajosin tonne, mikä tie tonne nyt menee tonne. Onko se Lahti vai Heinola Mikkeliin? Ne oli surkeita matkoja talvella pelottavia, kun oli huono tie ja mitään ei ollut. Et piti aika varata hierojalle ja selvän näkijälle, koska se ottaa vastaan tämä vanha nainen Savossa. Niin se on ihan niin kuin meidän vanhempia, tämmönen aivopesu, niin perhe. Ja sitten meille tuli kotiin jääkaappiin kaikki tämmöistä, mikä nyt varmaan aika vanha, toi kalanmaksaöljy ja turska ja tää kalanmaksaöljy ja vitamiinit ja kalliit tämmöiset luontaistuotekaupan tuotteet. Et jopa niinku sinkki ja kalkki ja kaikki tämmösi, mitä lääkärit ei yleensä kannattanut koskaan koululääketiede, niin tää ihminen oli sekaantunut sitä selvän näkijä, niin meidän perheeseen. Tosiaan kun isällä oli tämmönen kunnon työpaikka sukulaisilla, niin hän otti tämmösen vapaaehtoisesti, että lopetti ne työt. Ja jäi kotiin ja sinne maalle omaa kotitaloa ja heistä tuli niin kuin äitin kanssa tämmöinen pieni yrittäjä siinä 80-luvun lopulla tai koska tämä on heidän yritys, mutta mä olen ollut itse tämmöinen lukiolainen ja peruskoulu, yläaste lukio Halikossa kirkolla ja tämä selvän näkijä sekaantui joka asia munkin, että puhelimessa neuvoi mua joka päivä, että piti kysellä, että mua ohjattiin ihan näillä puhelinneuvotteluilla, että mitä mä saan päättää. Ja sit kun mä olin 16-vuotias, niin kaverista olin saanut moottoripyöriä jo sinne koulun peruskouluun ja mopoon ja kaikkeen, niin mäkin halusin jonkun tämmöisen moottorijutun ja kevyt moottoripyörän, niin eikä sitä puhelimessa olla pelotella, että se tärisee, että sun selkä ei kestä. Se moottoripyörä, että sä hengität saasteitasi ykköstiellä, kun ajat saloon ja menet sinne, mihin nuoriso menee, sinne moottoripyörille ja mopoille ja näille. Ja ei, kun mä sain kuitenkin se moottoripyörä. Et mulla on 2 kesää semmonen ollut rekisterissä. Silloin 87 ja 86. 14 000 kilometriä mä ajoin sinne yksinään siis, ja sitten on kyydissä toi pikkusisko joskus ollut. Yksi koulukaveri oli kyydissä ja pikkusisko. Mut siis sit kun mentiin autokouluun, niin tää selvän näkijä alkoi niitäkin autoja, kun oli myytävänä niitä käytettyjä autoja, mitä mennään ensimmäiseksi autokauppoihin ja Helsingin autokauppoihin, niin silloin 80-luvulla, kun Suomen markka on ollut, niin mä Salossa kävin autokoulun ja sain ajokortin. Ja no, hänellä oli joku tuttu, joka heillä käy sit hierojan luona. Se oli Kouvolassa autoliike. Hänen tuttu autokauppia, niin isä osti sieltä sit auton. Ostettiin auto sieltä. Mä sain semmosen auton Kouvolasta. Et se haettiin sieltä peräkärryn isän henkilöauto. Ja hän vuokrasi Salosta perävaunun. Tää oli sen selvän näkijän niinku tuttu
se on hieroja siellä, hevostenhoitaja. Ja tää on niinku naprapaatti, tää kiropraktikko, et se napauttelee noita nikamia hierontapöydällä. Mä olin tommonen koulupoika. Ja isä ei se tarvinnut sitä käsittelyä kuin kerran tai muutaman kerran, mut äiti varmaan siellä kävi sit isän alla.